entra, ¿no? Entra, no. Ketku, queda arriba. Queda arriba. Queda aquí arriba. Ubi. Ahí está. Ubi, ubi, ubi. Zemen, ubi. Ubi, ubi. Minä en oikein lisää. Tulkaa. Täti lisää ruokaa. Ensin lisää ruokaa. Pitää vaan olla pussi. No niin on. Odota, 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 odota. Ketku, hyvä. Villa. Hoho, hyvin tehty. Just noin. Hyvä, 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 hyvä. Ketku tohon noin. Ais, hop. Aiku hienosti. Hyvin tehty. Käy. Hyvä odottaa. Tosi hyvä. Ais. Ketku. Keli. Oh, hyvä. Villa pujo. Hyvä. Villa pujo. Hyvin. Villa pujo. Hyvin. Villa pujo. Hyvin. Yksi vielä. Villa pujo. No hyvin. Hienosti. Hyvä, istu. Sepä. Hyvä. Ketku. Ketku tuli sen. Ketku tulemaan. Hyvä, istu. Sepä. Ai miten hieno jolla. Tosi hieno ja hyvin tehty. Jes, vapa. Hyvä noin. Hyvä tehty. Hyvä, hyvä. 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 Hyvä.